Moikka! Täällä Nurkkalan Niina, joogaopettaja, palautumisvalmentaja ja Taskun Laura kasvutaipaleesta. Moi! Tosiaan viimeksi kun kuvailtiin Niinan kanssa ja meni jotenkin niin soljuvasti ja kivasti ja ajateltiin sitten, että miksei lähtisi tämmöistä hyvää jatkamaan. Jotenka siitä syntyi idea tämmöisestä pienestä sarjanpätkästä. 3-osainen sarja, joka käsittelee auttamista, sen pyytämistä ja saamista. Ja meidän keskiössä on sitten se lapsiperhe. Kyllä. Ja täällä on ihan sitten pikkuruinenkin mukana tässä meiningeissä. Jeps. No, tämän ensimmäisen jutustelun teema on tämmöinen niinku itsestä huolehtiminen, itsensä auttaminen, itsensä kannustaminenkin ehkä tulee jossain kohtaa esiin. Ja voi olla, että käsitellään myös tämmöistä niinku uskomuksia, niinku mitä siihen liittyy. Tosiaan tuossa ollaan Niinan kanssa, mitä me sitten kaikkea välillä nähty ja viestitelty ja muuta ja mietitty tätä avun saamista ja kannattelua ja pyytämistä ja muuta. Ja mulle tuli sitten semmoinen pointti siitä, mistä on varmaan helppo aloittaa tämä videointi, että se niinku itsestä huolehtimisen tärkeys. Koska on totta kai tärkeää, että sulla on tukiverkko, ihmisiä ympärillä, sellaisia ihmisiä, ketkä auttaa ja on niinku mukana siinä sun arjessa. Ja sitten myös tietenkin kaikki ammattilaiset mukana auttamassa. Mutta jotenkin tässä kaikessa tulee myös se itsensä huolehtimisen tärkeys esille. Koska ihminen on laumaeläin ja kaipaa niin kuin muita ihmisiä ympärilleen, mutta se, että kuinka tärkeää on, että sulla on hyvä olla sun oman itses kanssa ja mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen. Jotenka Niina, miten sä pidät itsestäsi huolta kaikkien näiden asioiden keskellä? Ihana kysymys, kiitos. Ja mä ajattelin, että pohtisinko mä tätä etukäteen, mutta ei. Mä en pohtinut tätä etukäteen. Ihan ensimmäisenä mulla tulee mieleen tämmöiset niinku, jotenkin rakenteet. Että joo, se on ihanaa niinku tavallaan joskus käydä jossain tai joskus tehdä jotain. Mutta jotenkin, kun tietää, että arjessa on paljon palikoita, niin jotenkin niinku, että tietää, että siellä on myös niitä semmoisia hengähdyshetkiä tai semmoisia niinku paikkoja, missä ei tarvii jaksaa, koska se tietenkin auttaa sit jaksamaan semmoisen kohdan, kun että okei, että niinku tavallaan että tämäkin on vain väliaikaista. Tiedän, että siellä on tulossa jotain kevyempää tai semmoista niinku kannatellumpaa hetken kuluttua. Joo, no mitä ne konkreettisesti voisi olla? No, ehkä sellaisia, että vaikka etukäteen kysyy, että hei, mennäänkö tekemään sitä ja tätä, tai voitko tulla niin kuin jeesaamaan tässä asiassa, tai jotenkin, niin kuin, että pistää niin kuin tulevaisuuteen sellaisia asioita. Toisaalta niin kuin muissakin elämänvaiheissa haluaa varmaan laittaa sellaisia niin kuin kivoja suunniteltavia juttuja, niin kuin vaikka että nähdään kavereiden kesken, että okei, on jotain sellaista, mitä odottaa, jotain kivaa tulossa, mutta sitten ehkä tässä elämänvaiheessa on niin kuin myös semmoista, että jes, jotain kivaa tulossa, ei tarvitse niin kuin kaikkea kantaa jotenkin sen niin kuin silloin. Ja sitten kuitenkin, kun niin kuin tavallaan tehtäviä asioita niin kuin on ja niitä tulee virtana, niin sitten tietää, että sieltä jotain niin kuin semmoista tehtävää jotenkin niin kuin lähtee pois tai niin kuin menee eteenpäin tai jotenkin tälleen. Ja sullahan on siis se elämäntilanne, että sä oot niinku yksin 2 lapsen kanssa. Asun, juu. Niin tästä näkökulmasta se, että kun sä puhuit noita suunniteltavia asioita, että sä niinku arjessa suunnittelet asioita siitä näkökulmasta, että sä vietät kavereiden kanssa aikaa ja tulee sitä omanlaista niinku vertaistukea ja yhteistä olemista, mutta onko se myös siitä, että sä pyydät jonkun tänne auttamaan, jotta sä saat itse välillä hengähtää?
Juu. Juu, kyllä. Jos on yksin lasten kanssa, niin kyllä se tietysti niin kuin, ei tule sellaisia spontaaneita, niin kuin, voit lähteä lenkille, että mä jään tähän niin kuin lasten kanssa, että kyllä joka ikinen sellainen asia täytyy itse sitten niin kuin jotenkin suunnitella tai järjestää silloin, kun lapset on sen ikäisiä, että niitä ei voi jättää itsekseen. Joo, mutta sitten näitä konkreettisia keinoja, siis näähän on tietenkin niin kuin mun lemppariasioita ylipäätään. Joo, no säännöllinen joogaharjoitus on ollut useampia vuosia. Olisi ihana ehkä, että se olisi päivittäinen, mutta ei se ole todellakaan päivittäinen. Tuossa oli niin kuin synnytyksen tai raskauden loppupuolella ja tässä niin kuin heti synnytyksen jälkeenkin oli vähän niin kuin pidempäänkin taukoa, mikä olisi toisaalta ihana, koska sitten se, kun sä palaat vähän tauon jälkeen niin kuin harjoitukseen, niin se tuntuu niin uskomattoman hyvältä, että kyllä se vaan auttaa niin kuin kerta kaikkiaan. Että se on kyllä itselle ollut semmoinen, että ihan tämmöinen 20 minsan niin kuin aamuharkka mulla yleensä on semmoinen, että sitten tietenkin kun pääsee tekemään pidempään, niin sitten tekee, mutta se 20 minsaa on semmoinen, että siinä ei haittaa, jos hiukan vähän vauvakin tai lapsi tai tälleen on pientä semmoista niin sanottua häiriötekijää. Elämää ympärillä. Niin se on jotenkin niin lyhyt aika sitten kuitenkin, että se yleensä se niin kuin alkaa ja loppuu. Ei välttämättä yhteen putkeen, mutta kuitenkin. Että kyllä se semmoinen joku säännöllinen niin kuin harkka siellä auttaa. Ja sitten vaan se niin kuin valinta arjessa, että hei, teekö mä tämän työhomman, minkä mä voisin tehdä, lähdenkö mä uimaan tai saunomaan tai niin kuin jotain sellaista. Että ne on sitten tavallaan niitä valintoja, että sitä niin kuin itsen kuuntelua, että okei, kumpi on niin kuin tällä hetkellä tärkeämpää tai jotenkin ne on sitten niitä kohtia, missä tavallaan on omat arvot tulee niin kuin todeksi, että valitsenko tänään mennä uimaan vai valitsenko tänään tehdä jonkun työjutun valmiiksi. Eli päästäänkö me tästä siihen, että sä suunnittelet sinne kalenteriin kivoja juttuja kavereitten kanssa, missä saa jakaa sitä arkea ja myös niitä, että joku tulee tänne kotiin auttamaan, että sä pääset sitten vaikka yksin lenkille tai saunaan tai uimaan. Ja sitten ne säännölliset joogaharjoitukset ja sitten, mikä se viimeinen oli? Niinpä. Viimeinen oli varmaan huono muisti, että siitä on myös ihan paljon. Niin, ja viimeisenä on se, että laittaa ne asiat tärkeysjärjestykseen, että tekeekö joku jotain, mikä itseä palauttaa, vai jonkun rästissä olevan työhomman. Joo. Ehkä semmoinen tietoinen valinta jotenkin, että okei, että niin onko musta nyt sen verran jotenkin virtaa ja paukkuja, että mä haluan vähän sen niin vielä venyttää tätä, vai onko silleen, että hei, vaikka olisi melko ok olo, niin sitten kuitenkin silleen, että hei, kyllä nyt tarvitaan vielä lisää tätä niin kuin rentoutumista ja palautumista ja niin kuin olemista ja nauttimista. Mutta kuulostaa hyvältä. Ja että on sitä semmoista säännöllisyyttä ja toistuvaa, niin kuin just ne joogaharjoitukset. Että sä yrität niistä pitää kiinni ja ne auttaa sua just jaksamaan siinä arjessa, koska sä pidät itse huolta itsestäsi. Mitäs mä? Munhan elämäntilanne on vähän muuttunut, kun on kaksi kans lasta ja onnen jo molemmat hetken aikaa ollut tietenkin päiväkodissa. Mutta ensin itsellä oli ihan päivätyö. Lähdin joka aamu töihin ja tulin sieltä ja hain lapset ja tällainen näin. Mutta nyt yritysjuttujen lähdettyä pyörimään, niin ne päivät onkin tosi erilaisia. Et jos otetaan sellaisia, mitkä oli vaikka viime keväällä mulle tärkeitä, oli just semmoinen ulos lähteminen yksin tai ystävän kanssa. Ja sitten mä ainakin helposti huomaan sitä, että kun oot ollut päivän töissä ja hakenut lapset ja touhunnut ja mennyt, niin mulle tosi tärkeää on ne iltojen rauhoittaminen. Mahdollisuuksien mukaan käy yksin suihkussa ja sitten kun laittaa lapset nukkumaan, niin sen jälkeen ottaa sen kirjan käteen, kuuntelee jotain
rauhallista musiikkia, on hiljaa, mikä siinä kohtaa on se paras fiilis. Ja sitten, tämähän on tämmöinen, mä en edes tiedä kuinka monta vuotta, siis vuosikausia, niin joka ikinen ilta menen vielä piikkimatolle sänkyyn rauhoittumaan. Ja mun jokainen päivä loppuu siihen, että mä menen sinne piikkimatolle. Ja sitten jos mä menen joskus johonkin paikkaan, missä ei ole sitä piikkimattoa, mä oon vähän hukassa, että miten mä nyt rentoudun, kun mulla ei ole totta kai. Sitten mä keksin sen jonkun muun tavan, mä luen vaikka vähän pidempää sitä kirjaa tai muuta. Mutta joo, se on semmoinen, niin jos sulla on aamusti se 20 minuuttia joogaa, niin mulla on joka ilta 20 minuuttia piikkimattoa. Tämmöinen näin Mitä sulla tapahtuu siinä piikkimattolla? Mitä siinä Kyllä se rentouttaa sitä mun semmoista kroppaa, mikä on koko päivän ollut menossa ja tekemässä. Ja ensin sä tuut ja meet töissä ja sit sä tuut ja meet lastenkaa. Ja illalla sit on niitä kuuluisia kotihommia, mitkä pitää hoitaa. Niin kyllä mä saan jätettyä kaikki siihen. Hienoa. Varsinkin jos mulla on joku hyvä kirja vielä boostaamassa sitä, niin se on aivan täydellinen yhdistelmä. Sitten sillä. Joo. Ja se on toiminut mulla aina, oli elämäntilanne mikä tahansa, koska mä oon aina ollut nopeatempoinen ihminen ja mä oon tykännyt tosi paljon mennä, niin se, että mä tarvin sen rauhoittumisen. Mutta tosiaan viime keväänä just sitä ulosmenemistä ja se oli semmoista säännöllisesti toistuvaa, että sellainen ulosmeneminen ja rauhallinen kävely ja näin. Ja nyt sitten tietenkin tässä syksyllä, jos ei joka päivä tule lähdettyä töihin heti aamusti, niin se, että sulla on se valinnanvapaus. Nyt tällä hetkellä mulla on koulutuskin alkanut, semmoinen pieni tiivis paketti, että teenkö mä koulutehtäviä vai alanko mä suunnittelemaan jotain vaikka meidän seuraavaa videota tai alanko mä kehittää jotain muuta yritysjuttua. Lähdenkö mä yhtäkkiä ulos heti aamusti? Onko se, mikä palvelee mua parhaiten? Niin jotenkin tällä hetkellä itsestään huolehtiminen, mutta se on tietenkin helpompaa nyt, ennen kuin sitten taas se elämä vilkastuu. Joo, siinä on sellaisia. Joo, kyllä munkin mielestä just tää tavallaan yrittäjyys on aika oleellisessa asemassa, koska silloin sä saat valita sitä, tai sä saat toimia sen mukaan, mikä on susta jotenkin itsestä lähtöisin. Ja vähän luoda niitä omia siis, että jos ei heti siinä aamusti ole joku kiireellinen asia, niin sä voit päättää, mitä sä teet sen ensimmäisen tunnin aikana, ennen kuin sä lähdet hoitamaan niitä asioita. Joo, tämmöisiä rentoutumisen keinoja. Ulkoilu, kirjan lukeminen, piikkimatto ja sitten just se, että saa vähän tehdä niitä valintoja, mikä palvelee itseään parhaiten tässä kohtaa. Joo, kyllä varmaan täytyy myöntää, että aika paljon nämä, mitä just työkseenkin tekee, niin on että ne monesti kyllä on itsessään myöskin rentouttavia tai silleen, että se on kyllä ollut iso juttu myös, että ei ole semmoista tunnetta, että joutuisi tekemään hirveästi semmoisia tavallaan vääriä tai vastenmielisiä asioita. Siis kyllä mä siivoon ja teen kaikki tämmöiset normaalit jutut, mutta jotenkin joskuskin on vaan tosi paljon energiasta silleen, että okei, mihin tämä energia menee, niin todellakin se menee imurointiin, todellakin se menee tällaiseen, että sitten se menee oikealla tavalla, mutta ei se välttämättä tule just täsmälleen, jos mä oon vaikka päättänyt, että okei, mulla on lauantai-aamu aina siivouspäivä, niin ei se välttämättä ole just se energia silloin lauantai-aamuisin, että se voi olla sitten just keskellä jotain toista päivää, mutta ei se haittaa. Et sitten se joo, mutta se vaatii ehkä enemmän semmoista rehellisyyttä itseään kohtaan tai semmoista vähän syvällisempää vastuuta jotenkin siitä, että ottaa jotenkin vastuun ihan koko itsestään, että ei ole esimerkiksi ketään pomoa vaikka ketä, että voiko se on nyt semmoinen ja tämmöinen, että voiko se työpaikka on nyt semmoinen ja tämmöinen, että ihan oikeasti radikaalisti ottaa vastuuta itsestään.
niin se on iso juttu, mutta palkitseva. Ja itsestä tuntuu, että aika silleen niin kuin harjoittelevasta tätä, mutta joo. Et tosi tärkeää se niin kuin oman itsensä kuuntelu Niin. oikeasti. Että totta kai lapsiarjessa on just niitä asioita, mitkä vaatii sun välittömän huomion, kuten vaikka vauvan nälkä. Niin kuin totta kai, ja niitä on paljon, ja riippuen että siitä elämäntilanteesta, että kuinka paljon niitä asioita on, mitkä vaatii sun välittömän huomion, ja näin. Mutta just se, että ja mä jotenkin, niissä määrin, kun on mahdollista siinä just sun omassa arjessa, niin kuunnella sitä omaa. Että jos on just tommoinen, että mä oon päättänyt, että tänään mä siivoan. Mutta jos ei sulla ole yhtään se fiilis, niin sit kysyy itseltäsi, että no, onko se nyt sitten ihan kauhea ajatus, jos mä siivoankin vaikka huomenna tai ylihuomenna. Se, että niissä määrin, kuin se on mahdollista siinä elämäntilanteessa, niin kysyt itseltäsi, että just mikä fiilis mulla tänään on, mikä palvelisi mua tänään parhaiten. Koska sit kun sä huolehdit itsestäsi, niin se heijastuu sun lapsen hyvinvointiin. Ja se on ollut mulle tosi tärkeä oivallus tässä äitiyden matkalla. Jep. Nämä keinot, mitä me tässä puhuttiin, niin me ollaan todettu meille parhaiten toimiviksi. Mutta mieti, mikä just sulla toimii parhaiten siihen sun arkeen. Jep, ja ensi kerralla meillä on tämmöinen niin kuin avun pyytämisen haasteet. Käydään sitä eri näkökulmista läpi. Eli minkä takia avun pyytäminen ei olekaan aina ihan mutkatonta, vaivatonta ja niin kuin kaikki sujuu täydellisen hienosti. Niin sellaisista aiheista puhutaan. Vähän omakohtaisia kokemuksia avataan siellä myöskin. Niin tervetuloa mukaan. Nähdään seuraavalla kerralla. Moikka! Oi!